40 metriä. Se on yksi rai. Ja tämän kumipuuviljelmän koko on 20 raita. Miten oikein otetaan sitä kautsua ulos sieltä puusta? Tehdään viilto poikkiteloin runkoon. Aloitetaan ylhäältä, tullaan alaspäin. Tulkaa vaan lähemmäksi katsomaan. Täältä sitten alkaa valua vähän tommoista maidon näköistä nestettä. Ja tämä on siis täysin luonnon materiaali, niin kuin kuvasta näkyy. Tätä voitte kokeilla ihan näin, jos haluatte, miltä se tuntuu. Näin kun sormen päässä pyörittelette, niin menee vähän tuommoiseksi kumimaiseksi. Saa tuommoinen kuppi kiinni ja 25 tuommoista kupillista yhdistetään sitten aina yhteen kaukaloon yhdeksi soossiksi. Ja sitten annetaan soossi jähmettyä. Muutamia tunteja menee, kun se soossi jähmettyy. Siitä tulee semmoista hyvää taikinaa, vähän niin kuin mozzarella juuri. Otetaanpa tänne, otetaan sitten seuraava. Näin, tulkaa ihmeessä tänne päin. Aloitellaan työvaihetta täällä. Saatetaan lisätä muurahaishappoa, jota muuten tuodaan muun muassa Suomesta tänne Taimaahan. Se muurahaishappo auttaa sitä jähmettymistä, eli sitten saadaan